Vaikka kaikki ennätykset onkin tehty rikottaviksi, niin jossain kohdassa ollaan siinä pisteessä, että voidaan perustellusti pohtia, onko juuri tämä ennätys ikuinen. Kun Sveitsin Andres Ambyl luistelee tuonne Nudiksen jäälle, siirtyy hän yksin kärkeen pelatuissa MM-kilpailuissa. Tämä on hänelle jo 17. kerta. Since I'm 7 years old, it's all I did my whole life, and it's a huge passion, and I really love playing hockey, and yeah, but I guess the end is closer than the start, so yeah, it's a big number, and especially passing Matthias, it's, yeah, he was a great player, and yeah, it's an honor to be in that category. No, onnittelut Ambylille, ja mä kyllä muistan, kun nuorena katsottiin Sveitsin playerit ja Spengler Cupit, niin on kyllä tuttu mies ja on kyllä hieno päästä häntä vasta pelaamaan, mutta mun mielestä ei kyllä maalia saa tehdä sitten. Vaikka Bernard muuta toivoo, niin maaleja Sveitsiltä tosiaan odotetaan. Joukkue lähtee tämän vuoden turnaukseen jopa suosikkina mitalipallille. We have a pretty good team, and but I guess we don't have to look too far ahead. I guess we gotta go game by game, but of course we have a pretty strong group. Ja loppuun tilastoknoppi. Kun Ambyl pelasi ensimmäistä turnaustaan Tšekissä vuonna 2004, oli se samalla Olli Jokisen tilastollisesi paras turnaus. 7 peliä 5+3 ja maalipörssin kakkonen. Näin ne historian lehdet. Tampere, of course it's going to be a long way. We have a lot of good opponents here. I think we take every game the same. If it's Italy, if it's Canada, I think we have to, and we are always respecting the opponent, we have to play our game. Italy, yeah, they came up last year, and it was hard for them, but they're growing. I know their coaching staff, and they're a hardworking team, and we have to play our game. We're going to be skating, we're going to be hitting hard, and put them under pressure, and that's what we will do every day. Well, we just got to tie up more sticks there, get more in the shotting lanes, you know, protect our house. That's the most important thing here right now. You played one season here in Finland, so how does it feel to make comeback here? Yeah, I played here a couple of years ago. I mean, it's great to be back here in Finland. I mean, I was here a couple of times with my teammate from Italy. So, I mean, it's always nice to come back here. Thank you. Grazie. Thank you. Näin Marko Insam ei ollut tyytyväinen tietenkään siihen, mitä avaus. Well then, if we just keep on him pressure, I think we can maybe close the gap a little bit here. How hard game has this been for defenders? Yeah, I mean, we spent a fair amount of time in the D zone, but you know, we work on that, and it's just like any other game, and we'll keep getting better here. This is your first tournament in the Adults World Championship, so how big dream has came true to represent your national country? Yeah, it's a great honor to play for my nationality, and I'm excited to be here, and it's been a great experience so far. Thank you, grazie. Thank you. Italia ei ole päähuomiona, Sveitsi päällä, ja sitten aika pitkiä pyörityksiä on ollut, mutta mun mielestä me saatiin vähän lisää omaa peliä tuossa tokaan erällä ja kolmanta erää saatiin sitten maalia aikaiseksi. Mutta mun mielestä pitää vähän nyt fokus pitää samalla tavalla, ja sitten me tiedetään, että meillä on ehkä 3 peliä, mistä voi saada pisteitä, ja siihen pitää olla sitten valmiina. Mutta mun mielestä jokaisesta häviöstä pitää ottaa noit positiiviset jutut mukaan, eikä seuraavan pelin. Mitkä niitä positiivisia juttuja on kohti tuota Kanada-kohtaamista ajatellen? No, mun mielestä meillä oli pari hyvät YV tuossa, että heti alussa kärjellä meillä oli hyvät mahdollisuudet saada jo maalia, mutta mun mielestä enemmän saas vetoja tulla ja mennä kovempaa sinne maalille paijaa, kun ripari kuitenkin tuli tänään sen verran, että jos joku olisi siinä ollut, jos voin laittaa sisään. Kiitoksia, muuta kuin tsemppiä kohti huomista. Kiitos. Samaan aikaan toisaalla, kun tätä ottelua